Morjesta kaikille, se on Kodeli tässä ja tervetuloa seuraamaan uutta Dead by Daylight-aiheista videota, jossa on tarkoitus viedä survivoreilta elämän halu. Elikkä pelataan juurikin kaikkiin sääntöjen vastaisesti, mitkä survivorit ovat meille keksineet. Yritetään saada mahdollisimman monta tappoa. Voittaminenhan on aina tärkeintä, mutta yritetään nyt ensin saada tappoja. Se meni ohi ja tökkäsi ihan suuttan asti, by the way. Ei, älä juokse karku. Leivokse karkuun! Ei! Ei! Tulee näppäivistä huonosti. Sä met sinne. Aha. Ei, bro! Seis! Ah, no juokse, juokse paskaa, juokse paskaa, juokse paskaa! Älä sit juokse, mä vien sun tavara. En mietti tää muuten oikein, nyt tökki ihan suotanasti. Olisiko mun pitänyt vaan toi ovi rikkoa tosta ehkä? I don't know. Let's take a risk. Täh. Hei, mene säkkiin, mä en pärjää siellä. Jos on säkin ovi, siinä on varmaan pallekko, joka sä aikoo kaataa, eikö se ole? Eikö se on toisella puolella näin? Sä on tosisas, no ei se mitään. Kenäpäs näin. Aivan, se on tonen pelaus. Ah, joo. Aha, se meni, ei se mennyt tullut kohdalla. No, nyt tää uuteen. Se ei mennyt ihan putkeen. Mä vähän vedin sen huonosti. Mut se oli ihan hyvä pelaus. Tuli todella hauskaa, että se yritti tehdä tolleen, jos luotte siihen, että kaveri on siinä vieressä. Mutta no way to hide, no way to hide. Mä näin sen kyllä ennen sitä jo. Nyt mä yritin saada, että se osuu. Että peli nyt tökkii, koska mä käynnistin tämän hetki sitten, niin tää ei oikein tykkää toimia kunnolla tälleen. Tälleen tota heti alussa. Hei, voitko sä nyt vaan... Joo, tiedän, että sen juokset läpi. Se on aina tää perusjuttu. Siitä sä et juokse läpi ilman ottamatta osumaa. Mä luotan siihen, että mä en koskaan käytä mun poweria niin. Tuhota nyt tää palletti tästä. Just because I can. Mut hei, et menettänyt sun tavaraa vielä toistaiseksi. Elkää russiko kiinni, ja te ootte tehnyt jo noin monta. Oh no. Oh man! Mä en luottanut siihen, että se oikeesti ottaa sitä ikkunaa, jos totta puhutaan. Oho. Toi... Joo, toi ovi on liian vahva, sen on pakko nyt rikkiä tässä kohtaa. Tää on tää viikonloppu aina tällanen, kun nää kovivat survit täällä. Mä en nyt sen takia pelasinkin viikonloppu. Mä nyt oikeestaan kiinnosta. Lähtee tuon perään enempää. Otetaan sulta tavara pois. Ha, hyvä yritys. Juu, just siihen. Se oli just niin kuin kuuluu pelata. Juurikin noin. Sä oot mennyt paskaa jo, nyt sun ei tarvi varoa tuota lasagnea, joten... Ai, se teki siellä vaan niinku puolella generaattoria lagaa ihan saatanasti, joo. No tota... Kiitoksia vaan. Mikä ne tulee valmiiksi, mutta otetaan nyt tää kaveri tästä, koska täällä ei noudattaa mitään sääntöjä. Ensinnäkin mä en tunnelunut ketään. Tietääkseni vielä. Mitä? Ei se jäänyt tota tekee tätä. Oh man. Toi meni hiilaamaan toi yksi. Missä helvetissä tää yksi on? No kai mä potkasin tätäkin generation. Se meni sieltä ihan saatanan nopeesti! Täh? Täh? Mihin se meni se Sable? No ihan sama, otetaan nyt toi kiinni. Mä en nyt jaksa oikeesti etsiä sitä. Mä en säkin oot siellä. Vittu oikeesti noin. Joo, kyllä mä voin suoli verran taas uudelleen. Kyllä mulla DPI riittää lyömiseen. Aha, sit sä pelaat näin. Aivan tietysti. Tota nyt en sit ymmärrä mikä tän yritys oli, mutta... Tää pelaa yllättävän hyvin oikeesti. Tää hyödyntää kyllä näitä vahvoja tota... Looppeja, ei siinä mitään, hän yrittää hyödyntää. Ja tämähän ehti pois tietysti tässä ajassa jo joo. Scratch markit oli siinä, mutta kaveria ei näy missään, niinku huomaatte. Niin varmaan ainakin tonne, mutta mitä vittua mä siellä teen, kun generaattorit on tuolla. Sable pitäis tunneloida pois, mutta no, ei se enää tunneli tässä kohtaa, jos mä haluaisin voittaa. Mä haluankin voittaa tai ainakin yrittää, mutta jos ei se onnistu, niin sit se ei onnistu ja that's it. Mene. On tuolla jossain, eikö se olekin? Ei oo koskenut generaattori vai täh?
Kun vuoro on, aah, sä et tajua edes kahdella myös. Okei, okay, joo, sinne just. Miksi mä käyttäisin poweria? Tää on just tätä. Niinku, ootte huomannut tässä, niin ei nää jää loopille. Nää pelaa just silleen, miten Pyramid Headia vastaan kuuluu pelata. Juostaa loopia läpi, koska Pyramid Head on seinättömillä loopeilla erityisesti vahva. Niin, ei tässä ole mitään, ei mulla ole mitään järkeä käyttää poweria tässä, ottaa turhia riskejä. Mä tein omalla tavallaan virheä siitä, että mä käytin alussa poweria. Hän kato kaappeja. Lähden tuon perään, koska mä näen sen. Katsotaanpa sen ensin lähelle. Tai häkki. Noo. Koska noi ei oo tuossa lasagnessa, niin mä... No, sä oot siinä. Nyt potkaistaan tähän. Tuolla ei oo ketään. Tuolla ei ehkä ketään. Joillakin saattaa olla distortioni, mutta mä otan sen riski. Tuolla on vissiin distortioni, koska jostain kumman syystä mä en ensin auraa. Tämän takia se on varmaan ollut niin hyvin piilossa. Mä oon mennyt näin kauas, tai tekee kyllä geneä tuolla. No hyvin, kyllä sanoo geneä te. Mä en nyt oikein ymmärrä, mitä te tökkiminen on kasehtuu siitä, kun täällä on sun päällä. Yleensä tätä ei tapahdu, tai kyllä sitä tapahtuu, mutta ei kyllä näin paljon. Sekin on tietysti se, että tietokone, tai siis... Heti kun alkaa nauhoittaa ensimmäisenä, niin... Käy näin. Mä otan nyt Acein, koska toi on täysissä heloissa. Toki jännä, että se ei valinnut totaa, se näki hyvin kyllä. Eikä kaada pallettia edes, ei jännä. Mä aion edes yrittämään nyt näin, ja katso mihin se juoksee. Niin kuin näitte, se ei juossut säkkiä ympäri. Mulla on ihan turhaa niin käyttää poweria tästä. No siitä vedä se ikkuna miljoona kertaa, joo. Vielä yhden kerran, kiitos. No. Mitäs sit tehdään? DH? Ei ollut DH:ta vai? Onko DS kenties? Se saattais mennä oikeesti kärrätä näille tän peli. DS, jos olis ollut. Tai tarvit potkia varsinaisesti. Käydään kattoon ton Generationin tilanne. Tää on ihan hyvin mennyt, vaikka mä tästä voittoa välttämättä ottais. Mitä sä teet? No, jos sä haluat seuraavan pelin, niin paino. Anteeks? Hetkonen! Mitä? Siis, sanoit tapattaa itse, siis sä lähdet... DC:llä? Joo. Tai sit sillä on vaan lagas ja sitten se... Sen takia DC. Sillä varmaan lagas mä veikkaisin. Mut se ei kovin montaa hienoa osumaa, kyllä powerilla tullu saatua, kun... Tää nyt varsinaisesti on mitään semmoja loopejakaan ollut, mihin näissä haluan jäädä. No ikkunajutut nyt on aika perus, että jos survi menee ikkunasta, niin käytetään poweria. Ne ei oo koskettu generaattoreihin. Toi on mennyt nolliin. Älkää nyt oikeesti jaksako piilotella. Siis nyt on taas, kun mä oikeesti luulin, että täällä on porukkaa, jotka niin osaa pelata. Täh? Anteeks? Porukkaa, jotka osaa pelata tää. Siis toi yks lähti diskolla tehtävä. Miksi se tonne oikealle puolelle? Meni, se meni. Niin tonne. Siis täh? Se on tuo takana, eikö se oo? Lähtikö se tonne suuntaan sitten? En kuule täällä, jotain sen Generationin putaa vieressä. Täh?
Ihan sama, ei, mua ei kyllä kiinnosta ihan oikeesti. Mä lähden etsimään hatsia. Eikö, ei sitä tullu. Eikö mit? Ah? Eikö, niinkö se yksi DC? Onks siellä kell... Ei, niinku, niin. Mut siis, missä toi kellari? Onks se nyt sit mainissa vai tuolla? Mä en oikeesti varma. Mä en oo katso. Eikö se on mainissa pakko olla, koska se... Tuolla ei... olla. Ah. Mä en tiedä mitä mä taas ajattelin. Mä menin ihan solu muuten DC:n jälkeen sitten, kun toi yksi vaan katosi mun naaman edessä jotenkin. Botit kyllä tekee kenejä, että... Jep, mä arvasin. Onneksi tää ei ainakaan lakaa, koska tää on botti. Joo, lopetetaan tää peli. Sable, bottiseni. Tänne ei kyllä tarvii jäädä ketään sanomaan GG:tä tai mitään muuta. Tuolla lensi lintu vai? Ylös. Alas, ei. Jäät sivuille missä vaan. Paitsi että mä en kattonut offeringeeni. Tossa on toinen novi ja tuolla on toinen novi. Sillä on mahdollisuudet päästä pihalle, jos mä en pääse tälle kukkulalle kattelemaan. Niin. Ei mitään hätää. Ihan easy pakohan tää tälle surville on. Ei tarvitse tehdä niinku muuta kuin seistä täällä. Mun noedi näkyy tuolla. Juuri tuolla. On palaava toteem. Jos siellä on joku... Jotain nopeita oven avausperkkejä, niin saattaa päästä pihalle tosi pienellä chanssilla. Antaisin muuten varmaan mennä pihalle, mutta... En näitten sen kuvausten aikana. Näissä nyt... Ei anneta armoa, se on ihan idea. Videoni idea ihan täysin. Koska miksi mä nyt päästäisin ketään pihalle, kun mä tunneloin tolleen te jotkut survivorit? Miksi päästää pihalle, jos se ensin tunneloi? Sitä mä sanoin. Pääsee, jos pääsee. Sori. Your time's up. Noniin, saammeko nyt kuulla loppuchatissa jotain, että... Senkin noedin käyttäjä! Ei tälle noedille nyt varsinaisesti hyötyä tullut, mutta... Ainakin loppuu matsi nopeampaan. Ei tarvi ottaa mitään loppuchassia edes. No niin, katsotaas. Täällä ei kyllä oikeesti oo... Katsotaan, saaks tästä pisteitä vielä. Ei saa. Mä ajattelin, että jos olisi tässä edellisessä patchissa tullut taas takas toi puki, että saat pisteitä, kun vedät powerilla koukussa olevan survi. Mut no. Joo, ei täällä kyllä ketään oo... taitamassa sanoo yhtään mitään. Katsotaanko mä oikein, että ne laittu karta? Perhaps. Laitetaan GG. Oh, on käpsi päällä. Joo, toi kartan. Mitä siellä oli sitten? Invocation Weaving Spiders. Plot Twist. Wicked. Distortion. Me. Deja vu. Light ja off the record, Windows of Opportunity, Blunderers, Instinct, Left Behind, Inner Strength, is Distortion. Ja... Resilience, Windows of Opportunity, Adrenaline ja Light. Joo, tää ei sanonut juuri yhtään mitä, ei tuu suolaa. Jos näistä matseista ei tuu suolaa, niin niistä ei tule suolaa. Mulla on ihan suolaa varten oma chattiboksinsa kyllä sitten taas, mutta ei tarvi zoomata chattiboksiin, kun ei sieltä... Tulee mitään eikä yleensäkään, joten mennään sitten seuraavaan matsiin. Se oli se toisen matsin aika sitten ja ehdottomasti yksi vähiten lemppari kartoista Pyramid Headillä tämä kartta omasta mielestäni. Syy on hyvinkin yksinkertainen. Tässä on epätasaisia kohtia varsinkin ympäri tätä kartan reunaa. Sä et pysty esimerkiksi vetämään powerilla siellä kunnolla ylämäkeen. Taas toisin kuin sitten alamäkeen, joo pystyt, mutta... Se ylämäki on vaan tosi ärsyttävä. Mä en tykkää tänne kartan epätasaisuudesta ollenkaan. Tai maan epätasaisuudesta. Plus mä vihaan tomainia. Tai no, kuka killeri, jos siitä erityisesti tykkäisi.
Pitäis minäkin antaa toi ilmaiseksi toi mining generaattori ja näin. Okei. Okay. No, mä aion ottaa tän kiinni, niin katsotaan miten tässä käy. Ainakin yrittää ottaa kiinni. Sä et aio sitä. En mä ehtinyt käyttää poweria, mä yritin kyllä. Miten sä pääset sieltä? Tässä ikkuna. Ei. Muista tätä edelleenkään. No niin, mitä seuraavaksi? Tää kellari. No, no aivan. Totta kai se näki. Mä en tiedä, oliko siinä reikalattia se anyways, mutta... No varma. Niin hyvin en muista näitä. Hetkonen. Tää, mikä tässä olisi lahinkoa? Se on tuolla. Leikitäänkö sellaista leikkiä, että en nähnyt sua? Kyllä se sieltä tekee generationi. Generationia! Uskaltaako on ottaa chasea vai meneekö piiloon? Juu juu, tee just näin. Just näin. Otan tän pois. Mä en potkaise sitä geneuris. Ne lähti molemmat pois, mikä nyt ei yllättänyt tietenkään. En haluaisi tunneloida, mutta... Jos nyt ei jätetä muita vaihtoehtoja... Ikkuna on toisella puolella, se on hyvä. Tietää tässä kohtaa. Juoksi siihen, niin kuin mä toivoinkin. Mä en edes valtaa ikkunaa. Mut joo, ei paljon flikkejä tehdä täällä semmosia niinku seinättömiä luupeilla, kun ei nää niinku... Ei nää porukat oikeesti... Ei ne tota, jää mihinkään semmosille luupeille yleensä, että missä, on sein, missä ei ole seiniä pyramidia vastaan, ainakaan mun MMR:llä. Ne pelaa järkevästi ja niinku näkyy, niin voittaa haluavat. Niinku huomasitte, niin ei nää chaseit nyt mitään älyttömän pitkiä ollut minullakaan. Muistan, oli ihan tämmösiä, mitä voi kutsua jopa chaseiksi. Se, että sä lyöt survia ja se on 5 sekunnin päästä maassa, niin se nyt ei varsinaisesti kuulosta chaseilta. Minun mielestäni. Karsa pallo. Aha. Niin kuin näitte. Tää on ihan ok, ok luhpa. Mulla ei mitään hajua mihin se meni. Ei mitään, siis juoksi tonne. What? Mikä reitti tää on? What? Oh, se väisti se ihan. Jos mä menen vähän kiusaan näitä. Tai tätä. Aivan sprint first! Täytyy olla kaikki apuperkit. Täytyy olla. Sitten mulla on yksi hidastus perkki. Voi vittu, mikä putti. Mä olin ihan... Mä olin ihan varma, että mä voisin osua siihen. Mut en mä osunutkaan. Tee se vaan. Mä aion tän tunnelata pois pelistä, jos mahdollisuus tulee. Jos mahdollisuus tulee, mä voisin periaatteessa, niin kuin mä sanoin, että mä aion pelata tän sääntöjen vastaan, että mä voisin melkein jopa kämppiä tän kaveri. Koska tää kuolee seuraavan koukku. Mulla ei varsinaisesti mitään menetettävää, koska mulla on Noeli tässä. Mä oon korvannut yhden hidastusperkin Noelille. Niin kuin te huomaatte tästä matsista jo, että ei tässä niinku... Ei tässä ole paljon varaa virheisiin. Ja niinku sit kitistää, että kun kaikilla killereillä on samat hidastusperkit. No minkäköhän takia? Ihan syynsä. No, annetaan nyt armoa tän kerran, kun tää kaveri kerran no, näkyy täällä. Mä en tietääkseni kovin montaa virhettä ole Powerin kanssa tehnyt. Siis olen vetänyt ohi, en mä sitten... Aivan. Ja sitten täällä on just tämmösiä kavereita. Ja lähti sprint burstilla karku. Voittaminen on tärkeintä. Ei edes juossut kohdit. Meni varmaan tonne generaattorilla. Ei tässä oikein ole mitään tehtävää. Mä menin väärälle generaattorille. Jep, jep. No. Mikäs buuni mahtaa olla kyseessä? Karsapalletti.
Peissimusat pauhaa niin, ettei kuule juuri mitään. Mä en legit oikeesti kuule. Kunnolla. Täydät vähän onnetonta säheltävistä ollut meikäläisellä. Ah, se oli tässä kiven... Häh? Tossa oli verilätäkkö ihan helvetinmoinen. Mitä? Mä voin ottaa itse sut. Niin pallettia enää. Sä saatat käyttää sen, tai se oli joku muu. Oi oi oi, nyt mä ainakin otan sut kiinni. Tuo ei voi pelastaa enää mikään. Muuta kuin joku ihmeellinen likainen portepieku pelaus. Sitä? Mä luulen, että se meni alas. Mitä? Nyt mä oon vähän confused. Joo, mä muistin ton huoneen väärin. Mä... Joo. Joo, mä pelasin tähän päin vittua. Sitä ei voi kieltää se oma vika. Mitä sä oot? Joo. Otetaan tää nyt tästä. Tunnelausuus tässä matsissa on ollut ihan aiheellista, kun toi yks sabot mun koukun. On se ihan hauskaa. Tähän se varmaan tuntuu, mutta... Otetaan perseestä. Mä nyt en käytä poweria edes. Sulla on sprint bursti. Ai että! Tää... Mites toi sprint bursti meni omasta mielestä niinku... Greed, greed, greed! Ja Noedi varmaan tulee auttamaan mua tässä ehkä vähän sen, jos mä nyt saatan. Oho! Menikö se tästä ikkunasta? Kyllä se tästä nyt vaan meni. Joten tehdään näin. Sekaa koukku, mulla ei no way outti eikä mitään tämmöstä, mä voin ihan hyvin tehdä noin. Mun pitäis mennä tuo generaattoriin potkaseen, mutta mun pitäis löytää kyllä ensin tää Megi. On healannut täällä aika varmasti jossain. Koska tuli noin nopeasti healattua. Eli olisikohan se sitten täällä jossain se Megi häkissä. Mitään haju. Ei tietenkään, mutta totta kai se oli tuolla. Jos ne on järkeviä, niin he alaa yhdessä. Tietenkään ollut. Ei he alaa yppää vissiin joo. Tai sinne lähti pois. Joo, olepas siellä nyt sen, että joo, kyllä. Nyt sulle sprint burstia ja... Tiedätkö sä, mitä se meinaa? Okei, mun täytyy saada tää kiinni powerilla mielellään. Mä nyt löydän se. Tuolla. Ja mä voin saada tästä vielä ehkä jotain aikaiseksi, ellei mun noide sitten räjähdä. Kun siellä ei oo mitään exhaust-perkkiä enää jäljellä, niin... Ah! Siis se juoksee vaan niinku niin paljon tuossa. Se luulee ihan oikeesti, että mä osaan flikaa. Mitäs tohon sanot, persereikä? Se varmaan ihan oikeesti luuli, että mä pystyn. Mutta! Joo, tää on se ketä muuten sapos koukkuja. Eli muuten tullu ottaa, ettei muilla oo tota saboa. Noedi ei oo paljastunut vielä. Joten se on... Hyvä juttu, se on vaan ihan helvetin huonossa paikassa se Noedi. Tätä mä tarkoitan myös niinku, että tässä kartassa on kyllä... Ehkä yhdet paskimmat totemipaidat. Varsinkin jos ne oikeesti niinku... Varsinkin jos ne oikeesti menee tohon tai siihen toiseen. Joo, ei ne jätti sen sinne. Aika jännä. No edistä ei tullut valuea tällä kertaa. Mut joo, mä nyt niinku halusin käyttää poweria ihan noiden takia tosiaan. Ja sit tossa lopussa vielä kun se... Tota noin... Näytti niin paljon menevän sinne vasemmalle päin koko ajan, niin tota, mä nyt halusin näyttää sillä, että kyllä mulla taipuu sinne asti toi poweri, että ei niinku, että ei ole siitä kyse. Mä nyt en vaan olettanut, että se juoksisi vasemmalle niin pitkälle, niin kuin se juoksi siinä mekin ekalla kerralla, kun mä yritin osua siihen sen loopin toiselle puolelle. Katsotaan sitten, siellä oli a circle of healing, no sen nyt ei yllättänyt, koska hialausnopeus oli aika pitki, hidas, nopea. Tämä se light, distortion, mirrored, illusion, deja vu, unbreakable, light, hole, deja vu, sprint burst, stakeout, hyperfocus. Käsittämätöntä, että sapot mun koukun jollain toolboxilla nyt sitten.
toolboxitkin. Niin. Saanko se muuten speediä? En saanut varmaan mitään speediä. Ehkä en saa jotain, että se pysyy kauemmin tuhoutuneena tai jotain tällaista. Tai miten se menikö? Se koukku. Adrenaline, Light, Bardic Inspiration ja Resilience. Oh, niin tää on tää. Joo, kukaan ei taaskaan sanonut yhtään mitään oikeastaan. Toi matsi oli, jos mä vertaan sen ensimmäisen, niin se oli ihan hauska silti. Vaikka mä nyt vähän ottaa ehkä päähänsä, että mä tipuin alas siellä mainissa, kun mä olin ihan pihalla siitä, että miten tää loopi nyt meni. Tullaanko me nyt siihen ikkunalle, siihen vahvalle ikkunalle, mutta emme tultu siihen, kun me just ohitettiin se hetki sitten. Mutta olisi ihan pari tai muutama nätti osumakin, mistä on kyllä ihan, tää on kyllä ihan niinku ylpeä. Joo, no mut hei, mennään sitten seuraavaan matsiin, ei täällä kukaan taaskaan sanonut yhtään mitään yllätyksellisesti. Jahas, tältä erää viimeisin matsin aika, ja se näytti olevan 2 P100 pelaajaa, ja 2 taskulamppua, olikohan se nyt jopa niillä P100 pelaajilla. Me saatiin tästä farmista ihan OK-versio, kukaan ei karttaa vissiin laittanut kai. Katsotaan, onks nää kenrussaajia vai onks nää oikeesti semmosia, ketkä tuli pitämään hauskaa, kun lamppuja kerran löytyy, mutta toisaalta ne varmaan alkaa russaan kenejä, kun ne huomaa, että mä vien niitten lamput. Lähti tonne. Se! Toi oli survin muoka. No, toi olis voinut osua. En mä aio tuhlata aikaa enempää, ei tässä paljon tilaa peliin. Okei. Okay. Joo, tähän on hyvä kaatua. Tässä otetaan suojaa lamppuja vastaan, ainakin vähän se. Tosta kulmasta olisi voinut ehkä hyvällä turilla saada, mutta täällä on se yksi jossain ollut, eikö juoksi tohon generaattoriin? Mä sanon, että sinne vahvalle loopille joo, tai suht vahvalle. Juokset oikein kovaa ikkunasta, että vaan tuli sen perään. Se olisi vähän erilaisempi rundi tällä kertaa. Jos ollaan vähän tässä lähellä, niin saadaan chasea paremmin. Otetaan tosta ilmanen osuma. Paitsi ettei otetakaan. Häh! Eikö ylettynyt tosta aivan niinku toi tuli viiveellä toi räjähdysanimaatio jne jne. Mä en oikein tiedä, miten mun pitäisi pelata tämän. Mä juoksen väärään suuntaan. Eikö oikeaan suuntaan? Mä juoksen. Never mind. Aha. Mä sua pystyy huijaan näin helposti. Tää oli muuten toinen niistä P100-pelaajista, mutta oliko täällä lamppu? Oli niin jo enää. Olisi. Okei. Mä olin aika varma, että mä en osu. Mä potkasen takineja. Mä toivon, että jos lamppu tyyppi toivottavasti lähellä on. Distortion? Vai? No, katsotaan. Basementti on tässä, se on hyvä asia. Mutta missään muualla täällä kartassa ei voi basementtiä olla. Tästä saadaan vähän pientä etua. Se näyttää pitkästä aikaa vähän kellarikämppimistä Pyramid Headillä, koska se ei ole sääntöjen vastaista. Ei ole mitään sääntöjä, mitä muuta kuin behaviorin omat säännöt, mitä ei tietenkään ei saa rikkoa, mutta perus tommoset, mutta tähänkin en ole koskettu. Mihin se on mennyt? Toi antaa aika paljon mennä infoa tää. Nowhere to hide, niin pystyy tekemään vähän jotain päätelmiä siitä, että missä survi voi olla. Tää saattaa kinet valmistaa. Tuliks tossa joku survi? Ei, se oli vaan savu. Toi kene on se, mitä tehdään ahkerasti näemmä. Aha, toi on ihan harvinaista. Tehdäänpäs näin. Tehdään näin, sitten tehdään näin. Noin, ja sitten otetaan toikin. Jep. Mä voisin saada sen häkkiin. Okei, okay. Mikä juttu tää? Mutta otetaan kellarietu. Me saatetaan hävitä tän takia, mutta meillä on noidi, joka saattaa auttaa meitä.
Kukaan muu ei ole tuonne säkin kellari voinut mennä vielä, mielestäni. Otkastaudut näitä kaikkia generaattoreja, mitä me pystytään. Saadaan ehkä vähän jotain infoa. Mennään tonne. Distortioni, tai sit siellä ei ole ketään. Siellä on joku mennyt valmiiksi tonne, niinkö? Aha! Ihan hyvin pelattiin sen yle. Joo, kiitoksia! Lamppu jäi siihen, nyt lähdetään ton perään. Voidaan leikkiä, että ollaan mukavia, ei tunnelata sitä. Oh no, odottaa vähän huono paikka. Tai no, vähän selviä. Onks sulla balanced landing? Anteeks? Hää? Miten tosta ei osu? Mitä? Onks tota muutettu jotenkin, koska... Tää on oikeesti vähän outoa. Se oli ihan just... Noin. Mut siis... Tää, vedinkö mä mukaan oikeesti ohi tosta vai onks tota loopia muutettu jotenkin, ettei siitä osu enää? Oli ihan vitun pulsittia mun silmissä. Tosta on niinku lähestulkoon aina osunut ja mulla on sitä itseasiassa videoklippiä joskus ollut jossain tuolla kollaasiossa jossain tämmöisessä montakessa. Kai. Mä oon tullut voittamaan niitä sanoja. Joo, lähdetään heti karkuun joo. Olet yllättänyt tietenkään. Mennään tunnelaan tätä yhtä. Jos me pystytään edes yhdessä matsissa tunnelaan häkistä jotain, olisi kiva. Mä luulen, että ne kyllä priorisoi generaattorit tällä hetkellä. Okei. Okay. Saatan olipa oikeas. Jep. Mitäs mä sanoin? Yritin testata, että olisiko se pelannut silleen, miten mä... Joo. Ja tunnelauksiin, koska nää haluaa voittaa. Ja se on ihan peis. Perus. Katsotaan nyt, tuleeko lampun kanssa. Mut siis... Toi nyt vaan on... Just tota perus, että... Tehdäänkin ne nopeasti valmiiksi, kun ei, voida, ei saada lampuille mitään valueen, niin lähdetään nopeasti pois. Se on ihan toisaalta ihan ymmärrettävä. Mun on turha lähteä tonne minnekään, mä otan pisteet tässä. Tästäkin tuli taas tämmönen tylsä, kun... Siis nää... Tässä näette mun pyramidmatsit, millä sinne saattaa olla. Et sä pääse käyttää sun poweria missään seinättömillä loopeilla koskaan, eli flikkailee yleensä. Kun sieltä tulee niitä surveja, ketkä sitten... No, tossa on seinät on, mutta on oikein aika korkeet. Mut se on ehkä... Joo, mä menen kauemmas. Ettei se mittari vaan täyty. Mut mä haluan kuitenkin kuvata rehellisiä matseja. Kaikki matsit ei voi olla ihan vitun hyviä. Ja se oikeesti teki tolleen. Interesti. Aha. Löytyykö adrenaliine? Löytyykö adrenaliine? Tehdään näin. Voitko väistää? Mennään tonne heti. Vartan toiseen päähän. Vaikka noidilla saatais vähän jotain valua hetken päästä. Mä luulen, että yksi, ketä oli kenellä, niin on menossa pelastaa. Joku on menossa pelastaa. Mä oon tehnyt tätäkin. Okei, okay, interesti. No otetaan sut, kun sä kuolet koukkuun joka tapauksessa sille merkitystä. Paitsi jos sulla on joku adrenaline. Ha! Totta kai silloin! Adrenaline. Se on sit huono asia, koska me ei saada tosiaan kun se 1K tästä vissiin sitten. Mut hei, ehkä me saadaan paskaa tota chattiin. Joo. Joo. Oh no. Meneekö sä healaa sun kaveri? Ei se entäs. Kyllä saattaa olla... Okay. Yks on rikkomassa tota toteemia, se on hyvä tietää. Ostaa tää suht tota turvallisesti pois. Noin, siinä saattaa välillä sitten käydä, kun... Noeri yllättää ja sitten siellä kirotaan, että se on ihan Noerin vika!
siis noiden käyttäjän vika. Ne saa sen nyt, mutta se ei hommita. Joo. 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 Mhm. Tehdään näin. Joo, kyllä, kyllä. Aivan, se pystyy blokkaamaan oikeesti tosta. Kuinka nopeita nää on? Onks siellä hope kaikilla? Näällä on pakko. Ei, en saanut ihan. No, no. Mä mokasin to... Siis, mä en oikeesti tiennyt, että se niinku... Miten se pystyy blokkaamaan mua siinä? Se välihän näytti ihan siltä, että siitä mahtuisi kaksi. Siis minä ja Survivori. No, se oli omaa vikaa. Mun ei olisi pitänyt missään nimessä lähteä tuota koukulta pois. Se oli omaan virheeseen. Tai sen piikkiin menee. Tää on taas näitä perustyyppejä. Eikö sä taaskaan sano yhtään mitään? Siis kun kaikki on niin kuin kyvyttömiä kirjoittaa koskaan yhtään mitään. Häviää, en kirjoita. Voitan, en kirjoita. No ei varmaan kaverit kirjoita, kun siellä on kaksi lamppua ja kumpikaan ei osaa pelata niiden kanssa, kun on sen verran käsiä. Tälleen totuus. Totuus. Totuuksia tässä lauu vaan. Mut hei, se idea tässä vähän onkin, että mun Franklinilla on ihan syynsä. Mä otan tavarat pois Survelta. Jos mä menin sen voittamaan nämä pelit, niin kun ihan niin kun oikeasti voittamalla. Mulla olisi 4 hidastusperkkiä. Ei mulla olisi Noedia, joka on yksi vitun huonoimmista perkeistä koko saatanan pelissä. Se on vaan, että kun Survit ei niin kuin yksinkertaisesti jaksa vaivautua sitä tekemään, että ottaa sen yhden antitoteemi, niin kuin, tai antinoed-perkiin mukaan. Ja eihän sitä varsinaisesti tarvita, kun se aura näkyy kyllä enemmän myöhemmin sitten, kun se on paljastettu noiden sijaan. Kukaan ei jaksa rikkoa 5 toteemia, koska aina ei ole Noedia. Jos Noedi olisi paljon vahvempi, niin ehkä sitten sitä voisi pelätä. Mutta se on aina niin kuin ihan Survien piikkiin täysin menee, jos ne jää Noedillekin. Se ei ole killerin vika ikinä. Killeri on kuitenkin käyttänyt siihen yhden perkkislotin siihenkin, millä se ei välttämättä oikeasti saa mitään valuea. Huonoimmissa tapauksissa. Niin kuin mä en siinä toisessa matsissa saanut mitään valuea sille, koska he ei tullut pelastaa. Nowhere to hide. Info on aina hyvä, sen takia mulla nyt se lähinnä on. Ja Franklin sinne on muuten vaan, koska... Mä joskus tykkäsin pelata sillä, ja sitten mä vaihdan puiltia. Pelasin pitkän aikaa toisilla perkeillä, ja sitten mä otin Franklinin takas, koska mä ajattelin, että ei se ole niin vakavaa. Mutta valitettavasti joskus Survit ottaa sen liian vakavasti. Sitten jos ne näkee, että sulla on Noedia, tommonen Franklin, joka pilaa kaikkien peli ilon mukaan. Ja Deadlock nyt nerfattiin 5 sekuntia, otettiin pois sinne tai tänne, ja... Se 5 sekkaa, mutta ainakin pääsen nopeampaan sitten potkin kenejä. No where to hide-in valuen takia. Katsotaan mitä perkkejä näistä oli. Adrenaline, Hope. No siellä oli yhdellä Hope, niin kuin mä veikkasin. Oliko se nyt tääkin tämä? Ei, se oli Kate, ketä mä tunnellasin. Decisive Strike, Off the Record. Hän on mennyt voittamaan, niin kuin näette. Hän haluaa selvitä. 2 antitunneliperkkiä. Ja sitten 2 endgame-perkkiä. Mutta kysymys kuuluu, oliko ne SVF, koska... Kuuluuko hän SVF, kun tommoset perkit on soolona, noin voi olla vähän jikes. Last Mine, se on ihan hauska perkki. Resilience, Distortion, yllätykselliset. Siellä oli jollakin. Bondi, Champion of Light, Windows Opportunity, Balanced Landing, Distortion. Ja siellä Adrenaline, Quick and Quiet ja Sprint Bursti. Kaveri, ketä yritti adeptia, ei päässyt pihalle, siis oletettavasti. Ne yritti adeptia tai jotain challengea. Harmillista. 2 koomallisin tuosta matsista toivonut. Kylläkin. Mut ei sit nyt vaan tullut sitä sitten, kun... Vähän, voisin sanoa, että ehkä aliarvioin heidät, ja sitten tosiaan mä en tajunnut, että mä en pääse siitä sen yhden Survin ohi, koska mä olin aika varoittanut mahdollisesta olosta. Ja sitten se, että mä lähdin pois koukulta, oli suurin virhe. Se oli suurin virhe. Mä lähdin pois koululta. Mun ei olisi pitänyt missään nimessä tehdä sitä. Omasta mielestäni ainakaan. Mut joo. Ja overall ihan pelattavia matseja, mut... Tämä siinä välillä on. Ei ne oo kovin hyviä. Ei ne oo kovin miellyttäviä.
pahinta näissä matseissa pyramidilla on se, että sä et oikeasti pääse flikkailemaan niin kuin loopeilla, saa valua ja flikkailusta. Se, että sä flikkailet seinän läpi randomisti ja toivot, että se survi ei yritä dotkia sitä, niin ei se oikein toimi aina, valitettavasti. Tota mä en oikein ymmärrä, miksi täällä on tää Jack Offeringi. No itse asiassa ennen kuin tää tyyppi meni loppiin, niin tällähän oli avain kädessä, muistaakseni. Se oli toisella hahmolla avain kädessä ja sit se vaihtoi lampuun. En mä muista, miten se meni. Eikö se vaihtanut hahmoon vissiin, se otti avaimen ja sitten vaihtoi lampuun tai jotain tollaista. Mut hei! Mä sain kaikille perkeille jonkin näköistä valueta. Luultavasti. Se tietää pelkästään siitä jo, että minä kaverit ottanut yhtään lamppupelastusta. Omalla tavallaan se voitin peli. Mut joo, tästä tuli taas höpötetty aivan liikaa, ja tää oli ensimmäinen video tätä sarjaa. Toivottavasti joitakin muilla videoilla tämän kaltaisella ja jatkoisilla tulee olemaan mielenkiintoisempia matseja. Tää ei todellakaan, nää kaikki ei ollut mielenkiintoisimpia, mutta ei myöskään paskimpia. Tää viimeinen oli vähän kaikissa oli omat huonot ja hyvät hetkensä. Mutta kiitoksia tämän videon katsomista, nähdään sitten jonkun mun videon parissa, tai no nähdään seuraavalla kerralla tämän samaisen sarjan parissa, koska minä teen tämän kaltaisia videoita jatkossa enemmänkin. Kiitoksia, nähdään, se on morjesta!